Moikka! Me on Uusitalon Tanja ja minulla on 15 vuoden kokemus musa-alan kulisseista. I remember a time before rock and roll tai kavereiden kesken Irapra on musa-ohjelma, joka on tribuutti suomalaiselle musalle ja sen duunareille. Kasperi Laine on musiikin monitaituri vailla vertaa. Kasperi Lainetta, eli Laineen Kasperia, kutsutaan rap-muusikoksi, äänisuunnittelijaksi sekä kansakunnan omatunnoksi. Vuonna 2016 Kasperi Laine sai Suomi-palkinnon. Suomi-palkinto on opetus- ja kulttuuriministerin antama tunnustus merkittävästä taiteellisesta urasta. Laineen Kasperi julkaisee uuden albuminsa Psycho Cowboy 29. toukokuuta. Lähdetään katsomaan Laineen Kasperin haastattelua. Tervetuloa mukaan! Moikka moi! Minä olen musiikki- ja tapahtumajournalisti Uusitalon Tanja. Katsot uutta musaohjelmaa nimeltä I Remember a Time Before Rock and Roll. Ohjelma on kunnianosoitus suomalaiselle musiikille ja sen tekijöille. I Remember a Time Before Rock and Roll käsittelee musiikkibisneksen historiaa, nykyhetkeä ja tulevaisuutta Suomessa. Tämän jakson vieraana muusikko, räppäri Laineen Kasperi. Näytämme Laineen Kasperilta tuoreen musavideon Järki Korhonen feat. Asa. I Remember a Time Before Rock and Roll tekee myös hyvää. Hyväntekeväisyyskohteemme on VVA, eli vailla vakinaista asuntoa. Ohjelman mahdollistavat Beard Park ja King Kebab. Tervetuloa mukaan. Tämä on I Remember a Time Before Rock and Roll. Laineen Kasperi tunnetaan räppärinä ja tuottajana. Hänet muistetaan myös esimerkiksi Kaukas-yhtyeestä, Palavakaupunkiorkesterista sekä Ähky Recordsin perustajana. Moikka ja tervetuloa studioon, Laineen Kasperi. Moikka. Moi. Miten vallitseva koronaepidemia on vaikuttanut sinun elämään? No, periaatteessa kaikin mahdollisin tavoin varmaan, että keikkoja ei luonnollisestikaan ole ja myös koska teen niin sanotusti oikeita töitä äänisuunnittelijana, eli kaikki myös teatteriesitykset sun muut, niitäkään ei ole. Eli ainakin olen ollut siis toisin sanoen lähestulkoon täysin työttömänä, plus se, että mulla on kaksi muksua, niin nyt ne on kaksi poikalasta vielä, mitkä ovat niin kuin sama kuin sulla olisi periaatteessa kaksi villiä apinaa kotona, joten nyt ne on koko ajan himassa. Ja niin, eli toisin sanoen kotona riehuu kaksi apinaa aamusta iltaa ja töitä ei ole. Eli on vaikuttanut tuhdisti. On se myös vaikuttanut, täytyy sanoa, että jos nyt niin kuin tälleen positiivisia puolia haetaan, niin just tossa mietin, että mulla ei ollut minkäännäköistä keikkataukoa johonkin, sanotaanko, varmaan niin kuin 13 vuoteen. Sellainen, että mulla oli varmaan pisin tauko oli joku 3 viikkoa keikkailussa koko siinä aikana. Ja sitten nytten, kun tää tuli niin kuin väkisin, tää niin sanotusti keikkatauko, mitä mä en ole vaan pystynyt pitämään. Että on aina miettinyt, että keikat pitää tehdä ja on siistiä, kun joku pyytää keikalle, niin ei siinä niin kuin niitä niin kuin, ei vaan ole tullut semmoista oikeaa rakoa pitää taukoa keikkailussa, ja se tunnetusti on kuitenkin ihan on niin kuin hyvä välillä esiintyvän ihmisen pitää niitä taukoja, niin se on ollut positiivinen puoli. Mä oon muun muassa just tupakan polton saanut nytten breikille just sen takia, kun ei ole mitään stressaavia tapahtumia, ja mä oon aina perustellut sen, että no vitsi, että voimme olla viikon arjen polttamatta, mutta ennen keikkaa on pakko vetää hermoröökiä. Ja nyt kun ei ole ollut niitä, niin nyt sitten on onnistunut olemaan polttamatta. Kyllä, kyllä. Jotain positiivistakin. Tuleekohan nyt sitten uusia tapoja, millä laimennat jännitystä niin, esimerkiksi ennen keikkoa en tai tiedä. Uusia opittuja tapoja? Se voi olla. Ainakin nyt tuntuu, että tämän karanteenin aikana niin sitten tullut niin kuin taas koulua teki enemmän aikaa himassa, niin on tullut ainakin niin kuin safkattua ja laitettua ruokaa paljon enemmän. Että se voi olla, että sitten joutuu alkaa vetää jotain, mitä ne olisi, tiedätkö, jotain Hesen juustovekejä ennen keikkaa tai jotain. En tiedä, mutta toivottavasti pääsisi eroon röökistä, koska se on
pirullinen tapa ja se tekee niin mahdottomaksi sellaisen niin sanotusti itsenäisyyden, kun sä oot oikeasti riippuvainen siitä, että se keskeyttää aina ajatuksen ja pakottaa niin kuin pitämään taukoja duuneissa sun muuta, niin se toivotaan, että jos tästä jotain etua olisi tästä karanteenista, että pääsis siitä vähän eroon. Toivotaan parasta. Mutta on tosiaan niin kuin vastaus kysymykseen, niin on muuttunut käytännössä melkein kaikki nyt. Kyllä tuntuu, että on iso asia sellainen ollut. Kyllä. Sanoit, että on nyt joutunut ottaa vähän väkipakolla taukoa tuosta keikkailusta tämän koronapandemian ja epidemian aikana. Niin ootko myös osannut lomailla tuona aikana sitten nyt? No valitettavan vähän, että mulla sitten kuitenkin just toi, kun muksuilla ei ole koulua, niin sitten tuli tämä kotiopetus ja kaikki tällainen, että en nyt ole oikein pystynyt lomailemaan. Plus sitten tietysti, kun tämä Uusimaa on ollut kiinni, niin ei ole päässyt oikein vekeen. Nyt olisi itse asiassa ollut suunnitteilla, että pitäisi lähteä vähän jonnekin tuonne metsään vähän pyörimään tuossa parin viikon päästä, mutta en ole vielä käynyt lomailemaan. Kyllä, kyllä. Mites muksujen etäkoulu sujuu? Ihan hirveetä se on kyllä. Tai sellainen, että on se niinku kiva, että pystyy opettaja kuitenkin, että meidänkin toi vanhempi poika, niin nykyään se aina vaatii, että isi tulee opettamaan, eikä äiti. Että ehkä mä oon ihan hyvä, ehkä mä oon rennompi maikka kuin pojan äiti, mutta sehän on siis, ehkä se on ihan hyväkin, että kun ajatellaan, että kaikki tässä meidän yhteiskunnassa, niin just kaikki tuollaiset koulut ja noi on niin kuin ulkoistettu vanhemmilta pois, niin sitten toisaalta, että joutuu hetken olla niin kuin kotiopettajana lapsille, niin se toisaalta opettaa, muistuttaa ehkä jotain siitä omasta niin kuin koulun käynnistä ja sellainen auttaa ehkä näkemään vähän lähempää, mitä se on se niin kuin just tommosen 8-vuotiaan lapsen vaikka oppimisprosessi. Että ihan en tiedä. Sellainen, että mulla on ollut vaan se, että mä en saa menettää hermoja, niin mä en saa yhtään tietyllä tavalla, mä en saa ottaa itteeni siitä, että miksi meidän poika on jossain asioissa, niin tietyllä tavalla. No joo, mutta siis ihan hyvin se menee. Niin. Hyvä juttu. Ainakin muksu on dikkailu. Itse nyt en ollut ehkä niin innoissaan, mutta muksu on pitänyt siitä, että isi on hyvä opettaja, niin se on ihan oppilassa sen palautteen antaa. Aivan, asia on juuri näin. Kyllä. Siulta ilmestyy toukokuun 29. päivä uusi täyspitkä albumi Psykokaupoi. Joo. Kertoisitko vähän, miten tämä albumi on syntynyt? No, se sai alkunsa ihan sen alku lähti siitä, että noi Bustaavat Budit -kaksikko, jotka on siis tuottanut tämän levyn, niin ne on lähetellyt meikälle jo sellai 7 vuotta sitten ehkä ekat biitit ja ollut sellainen, että hei, heillä on tulossa tämmöinen tuottajalevy, että tässä on biittejä, voisitko tehdä biisin heille. Sitten on ihan sairaankovia biittejä, mutta sitten kävi niin, että meikälle kirjoitin ja räppäsin Narulle yhden biisin. Sitten mä olin, että ei vitsi, tää on hyvä. Ja mä oon silloin tuntenut jätkiä niin kuin ollenkaan. En mä himme hyvin vieläkään tunne, että nykyään kun voi tehdä asiat aika niin kuin sähköpostitse ja etänä. Mutta kuitenkin, niin sit mä tein sen yhden biisin, mutta sit kävi niin, että Palava kaupunki ehti opetella sen biisin soittamaan ennen kuin mä olin edes lähettänyt sitä biisiä sitten niin kuin itse näille tuottajille, Bustaaville, Budeille. Ja sitten mä tajusin, että ei vitsi, että tästä tulikin Palava kaupunki -biisi. Sitten tuli sit Pelle Miljoona -niminen biisi Palavalle kaupungille. Sitten lähetti seuraava biitti ja sitten taas käydä jotenkin vielä samaa hommaa. Sitten mä olin että ei vitsi, nyt hävettä, että sori kaverit, että meikä varastan teiltä nämä teidän lähettämät biitit, mitä te haluaisitte teidän omalle tuottajalevylle. Ja tulee niin kuin, että nyt mä oon tehnyt niin kuin 2 kertaa ja näin. Ja sitten sovittiin silloin, mä olin niin pahoin, niin sitten mä sanoin, että tehdään niin, että mä teen teille levyllisen biisejä, jos joskus haluatte. Ja sitten nyt sitten silloin, just kun saatiin toi Vihapuhe tai rakkauslauluja ulos, niin silloin tuli sitten semmoinen iso kansio, missä oli varmaan 40 biittiä. Että tossa on nyt ne biitit, tee meille levy. Ja sitten mä oon sit aloin tekemään. Sitten pari vuotta tehnyt nyt sitä. Mutta sitten se oli se, miksi se levy on tehty. Eli se oli lähinnä tämmöinen velanmaksuajatus siitä, että mä olin käyttänyt heidän materiaaliin omaa hyväisiä tarkoituksiini. Mutta mitäs sit? No sit niinku sen levyn sisällöstä taas oikeastaan, niin se on ehkä se meni just niin, että mä aloin vaan aluksi tekemään heille biisejä,
mulla useasti käy levyjäkaan, niin et en mä aluksi tiedä mikä levy se, tai ei mulla ole mitään semmoista kelaa, että tämä kokonaisuus kertoo mulle mitään sellaisia, vaan se on enemmän niin kuin, että nyt tuli tällainen biisi-idea ja testataan sitä, nyt tuli tämmöinen, ja sitten kun niitä on joku viisi erillistä biisiä, niin sitten siinä alkaa hiljalleen hahmottua, että mikä näitä yhdistää, näitä nyt erikseen tulleita biisejä, ja sitten sit siinä oli tietysti tuo, kun Bustavien Budien tyyli on semmoinen ysärityyli, ja sitten mä huomasin, että mun sanotuksissa, ehkä se johtui just kun oli kuunnellut niitä biittejä, niin sitten sanotuksiakin alkoi tulla semmoista tietynlaista ysärifiilistelyä ja semmoista niin kuin varsinkin flowhun, että just sellaista aika tasasta flowta, pitkiä säkeistöjä ja sellaista niin kuin ei hirveän kertsi edellä meininkiä. Et silloin kun mä olin junnari, niin ysäri oli just se juttu ja sitten tietyllä tavalla siitä se semmoinen tietty diippeys ja vähäeleisyys, että se on semmoista vähäeleistä meininkiä. Niin sitten mä niinku tajusin siitä, että ton levyn teemaksi tulee ysäri. Ja sitten mä aloin tietysti enemmän vielä menemään, kun tajusin sen teeman, niin sitten mä aloin menemään sellainen keloissani siihen, että mitä se meikän teini-ikä olikaan. Ja sitten vähän palasin niihin niinku aikakausiin ja sit tuli psykokauboi. Ei mulla itsellä ikinä ollut psykokauboi housuja, mutta se ikään kuin kuvasti mun mielestä sitä ysäriä hyvin, että mitä isommat housut ja jotenkin semmonen tietty räkistely, niin sitten joo, sieltä se jotenkin kaivautunut hiljalleen sitten se teema. Ja tältä tulevalta albumilta Psykokaupoja on huhtikuun 10. päivä tullut tosiaan single ja joo, musavideo Järki Korhonen feat. Asa. Kyllä. Ja Asan oot tosiaan tuntenut pitkään ja yhteistyö näytti tälläkin singlellä toimivan tosi hienosti. Joo. Ja tällä musavideolla esiintyy siis muun muassa Jouni Hynynen, Mariska, Paleface, Pyhimys ja Sami Jaffa. Miten joo, sait heidät mukaan mun tähän kuvioon? Joo, ja sit siellä on paljon noita näyttelijöitä, just Eero Ritala ja Emmi Parviainen ja Elina Knihtilä ja Korpela ja Elena Leeve ja ketäs se nyt olikaan. Mutta se lähti siis, se idea itse asiassa lähti tossa sellainen, ihan siitä, että olisi kiva saada vetomuksia, että ihmiset etsivät, kun siinä videolla käytännössä etsitään Järki Korhosta. Että sitten tulisi jotenkin, niinku, kun sehän on niinku se videolla ikään kuin meikäläisen päänsisäinen tarina, mutta sitten se muuttuu sellainen niinku sometarinaksi ja sitten se muuttuu sen sometarinan kautta sellaiseksi, että ihmiset kaipaisi sitä Järki, muutkin kuin minä. Ja sitten mä tajusin, että nyt kun on tämä karanteeni, ei voi siis, että just, että ei voi oikeastaan niinku pyytää ketään tekemään mitään muuta, kun että itse asiassa tajusin, että näyttelijät ja muusikot ovat täysin toimettomina himassaan, että mä voin aina kysyä, jos ne jaksaisi tehdä ihan kännykällä, omalla kännykällä, vaan kuvata tuollaisen pätkän. Ja sitten käytännössä jokainen olikin sitten tosi niinku innoissaan, että joo, että ehdottomasti, että hyvä idea tehdään. Ja sitten ne pari päivää odoteltiin ja saatiin ne klipit kaikki siihen ja sellainen tuli joo. Mutta joo, idea oli lähinnä se, että nyt aion hyödyntää niitä ihmisiä, kenen tiedän ehkä olevan välillä hetken toimettomana. Kun esimerkiksi kaikki mun just vaikka näyttelijäystävät, ketä tossakin on, niin ne on sikakiireisiä ihmisiä, mutta nyt kun teatterit on säpissä, niin sitä aikaa on pikkasen enemmän. Niin. Tossa oli vähän myös sellainen ajatus, että ehkä jengistä olisi hauska tehdä jotain karanteenin aikanakin, jotain tuollaista esiintyvää meininkiä. Lähdetään seuraavaksi katsoa Laineen Kasperilta Järki Korhonen musavideota. Ehdottomasti. No niin, Järki, jos kuulet tai näet tämän viestin, ota yhteyttä. Oikeastaan ihan mihin aikaan vaan. Se katosi jossain Keski-Suomen tienoilla, tai siis siellä sitä viimeksi nähtiin. Kaverissa kanssa oli viikonloppu rienoilla, kuulemma tuntemattoma kyyti lähti. Sen koommi ei oo siis mestoilla näkynyt ja nyt täällä kovasti kaivataan joo. Sydämeni särki niinku lapio kärki, kivisestä kylästämme ku katosi Järki. Niin mitä kävi, minne meni rakas frendi, käteen tatuoitu teksti never ending. Ja nyt riehu netissä vissi puoli Suomea, syyttelee toivottelee toiselle kuolemaa.
Järki Korhonen syntynyt 86, päällä pilotti musta ja ihan uus. Kerro terveiset, jos satut näkemään, turha tulla muuten meikän postauksi pätemään. Jos jollain jotain havaintoa olisi, ei pysty ottamaan edes poliisi. Some ku koski, vuohu ja kohisi. Lottolukua kadonnut varjoihin, joista vaan kirjoissa puuttuu. Se vaan nyt on näin, kuulet sä Kasperi? Mammoni käyttäri, Toni Korhonen meni moi. Katon ympärille, mietin minne ollaan tultu. Ilman Korhot käytät kuin junnut, kuin julkut. Ei, miss me ollaan? Nipistä omi kulku siellä, silmät kiinni luuri sodon jokaisella kulkurillä. Voi heilu somes, esittää tärkeä. Tut syvemmälle pääsee, jos heittää kyssäri kärkeä. Mitä silloin teet, kun et löydä mistään järkeä? Eikä katon kirjan, että mä oon rappan jälleen Korhonen. Missäs loppuus on ihan sama järjetöntä elämä ollut. Tullu tajumisen ikään, yrittänyt tajuta, tajunnut ettei tajuta mitään. Jos jollain jotain havaintoa olisi, ei pysty ottamaan edes poliisi. Kevät puro se villinä solisi. Jos jollain jotain havaintoa olisi, ei pysty ottamaan edes poliisi. Korho se järki ojassa korisi. Se pärjää ilman järjen hiventä. Rikkaat vaan rikastuu, se hätä sopii meiltä. Sikeitä vedelly meidän kirkon kylä. Pelko flöittäs päkkii, henga täällä yhä. Levottomin mieli seurataan sivusta. Milloin joku psykopati pätä vetä vivusta. Tuu please takas, täällä on akuutti tilsu. Pitäis saada pakoputkenkin parempi filsu. Kulunut pitkä aika, huoli melkoinen. Toki tiedä, että kaveri on melko erikoinen. Originaali, oma päinen pässi. Samanlainen kuin minä, tyyli on läsi. Halu järkeni takas nyt eikä kohta, kun mekä rakas näyttö pääte vihaa hohtaa. Mä haluun Korhosen takas nyt eikä kohta, enkä mitään fake news ihme roskaa. Mä haluun Korhosen takas nyt eikä kohta. Johtaa. Jos jollain jotain havaintoa olisi, ei pysty ottamaan edes poliisi. Kevät puro se villinä solisi. Jos jollain jotain havaintoa olisi, ei pysty ottamaan edes poliisi. Korho se järki ojassa korisi. Jos jollain jotain havaintoa olisi, ei pysty ottamaan edes poliisi. Järki Korhonen ojassa korisi. Enää kenellekään kivaa. Järki, jos kuulet tai näet tämän viesti, niin ota nyt saatana yhteyttä. Korhonen, toivoit sä näet tämän. Me oikeasti kaivataan sua. Oikeasti. Jos sä näet tai kuulet tämän, pyydän ole yhteydessä muuhun päin. Mulla on ihan kamala ikävä sun. Järki, hei, nyt ihan oikeasti. Me ollaan kaikki ihan sairaan huolissamme. Tässä ei ole mitään järkeä. Sun pitää, jos sä näet tai kuulet tän, niin please, ilmoita itsestäsi. Järki kultaa. Jos sä kuulet tän, niin tuu takaisin, please. Ei tästä ei tuu mitään. Ei tästä tuu mitään. Järki! Niin vittu sä katosit! Nyt takaisin! Missä oot? Mä oon tosi huolissani. Kuulitko? Missä oot, Järki Korhonen? Mulla on ihan hirveä ikävä sua, ymmärrätkö? Järki Korhonen, mihin oot mennyt? Järki Korhonen! Järki, menitkö metsään? Menitkö järkeen? Missä olet, Järki? Järki Korhonen, jos kuulet tai näet tän, niin ota yhteyttä. Mulla on kauhean ikävä ollut. Voitais soittaa taas. Korhonen, hei. Olen todella huolissaan siitä, että sä oot ollut näin kauan kotiessa. We need you, man. We love you.
Ilmoita itsestäsi. Ilmoita mitä vaan. Ilmoita, että sä oot olemassa. Nyt alkaa olla jo tosi kova ikävä. Siellä metsästettiin isolla porukalla Järkikorhosta Laineen Kasperin uudella tuoreella musavideolla, missä fiittaa myös Asa. Kyllä. Onko jossakin vaiheessa luvassa sitten, kun toukokuussa julkaiset ton Psykokaupoi-albumin, niin onko luvassa levyjulkaisukeikkaa mahdollisesti? Niin, no joo, siitä ollaan käyty vääntöä, että onko meikään itse suoraan sanoen ole mitenkään näiden striimikeikkojen. En nyt ihan ensimmäisenä ole hinkunut niin sanotusti veivaamaan mitään striimihommaa. Ja meillä on sovittuna nyt tuohon itse asiassa Oodiin, olisiko ollut 15.5. yksi striimikeikka. Mm. Ja sitten on sovittuna tietynlaiset julkkari bile striimikeikka, joku iltama. Eli on tulossa, mutta mä oon jotenkin itse, mä en kelaa niitä yhtään keikkana, kun ne on vaan siis striimikeikkoja, mutta joo, on tällaista jotain happeningia siihen pakko kehittää. Mainiota. Jäämme odottamaan niitä. Joo. En tiedä, mitä se tulee olemaan. Ehkä se on vaan joku Kasperi-chatti tai joku. Se voisi olla hauska. Se voisi olla hyvä idea. Joo. Millaisia muutoksia näet musabisneksessä ja alalla tapahtuneen lähikuukausien aikana? No just luonnollisestikin näen siis sen, että tuo on kyllä vitsi. No ainakin se mikä on, että nuo isot festarit ja kaikki semmoista ikään kuin, että ehkä meikäläiselle toi muutos on siinä mielessä niin kuin erilainen, että minulla ei ole sellainen, että mun niin kuin tulot heittelehtisi jostain sellainen 100 000 vuositulosta jonnekin niin kuin työkkärimasseille, että mulla ei ikinä ollut mitään isoja tuloja. Mutta sellainen voi kuvitella, että niillä, kenellä on ollut isoja tuloja jonkun festarikeikkailun sun muun takia, niin voin olettaa, että se tuntuu ihan sairaasti jossain sit joillain. Mutta siksi on hyvä tottua vähän pienempään, niin sitten se muutos ei ole niin iso. Mutta joo, kyllä siis se, että tuleeko toi lopullisesti muuttamaan paljonkaan mitä, jotkuhan puhuu, että nyt tosta striimauksesta tulee uusi vakio tämän myötä ja näin, mutta no joo, ehkä vaan voi olla, että ihmiset jakautuu sellainen kahtia, että osa, koska itselleni todellakaan striimikeikoista ei tule mitään uutta vakioa. Mä oon pari yrittänyt katsoa, musta ne on ollut niinku todella tylsiä ja sellainen, ei mulla on niinku, mä en saa niistä mitään verrattuna siihen, että mä menen jonnekin keikalle, missä mä näen mun kavereita, mä saan halata ihmisiä, niinku, että se on se oikeasti yhdessä oleminen jossain. Eikä niinkään se, että mä yksin himasta töljötän, kun jotkut näennäisesti vetää biisejä jossain. Että se niinku, en tiedä. Kyllä se varmaan jotain muuttaa. Ja ehkä just kaikessa konemusassa ja sellaisessa tietynlaisessa, ehkä se voi tuoda meille jotain uusia keinoja. Se voi olla, niinku, että yhtäkkiä sitten joskus, kun tämä karanteeni on ohi, niin yhtäkkiä keikoilla aletaan näkemään, että siellä on niinku, lavan takaseinässä on tulee jengiltä kommentteja, jotka katsoo taas kotonta sitä keikkaa tai jotain, että voihan se niinku jotenkin niinku, siis yleensähän ihmiskunnalla menee niin, että sit kun tulee joku tällainen näin, niin sit keksitään uusia juttuja ja se kulttuuri rikastuu siitä yleensä enemmänkin kuin mitenkään sit köyhtyy, että kyllä mä siinä mielessä uskon, jotain uutta ja hyvää tästä seuraa, mutta riippuu tietysti kauan tämä kestää, sitä ei tiedä. Niin. Ei tuossa paljon uskalla spekuloida, kun se on sellainen niin kuin tosiaankaan ei näe tulevaisuuteen. Mikä musa-alalla nyt mättää? No, en minä tiedä. Ehkä se on just se semmoinen musa-alalla mättää, mutta se on varmaan mättänyt aina se sellainen kapitalisaatio, tietynlainen sellainen, että miten aina ne rahavirrat menee vaan parin ihmisen taskuun ja miten järjetön määrä hyvää kulttuuria ja niin kuin mielettömän hyvää musiikkia jää niin kuin täysin huomioimatta. Et se on ehkä tossa, että
mikä niin kuin netissäkin tapahtui, että miten voi olla, että esimerkiksi nytten vähän aikaa sitten tuli eräs tuttu julkaisi aivan mielettömän taidokasta sellaista melodista räppiä kautta R&B:tä, mutta siis aivan sellaista niin kuin järjettömän hyvää. Ja sitä ei, se ei ole saanut paljon mitään huomioon. Ja sitten taas joku julkaisee jotain ihan niin kuin siis sellaista 1000 kertaa kuultua tusina poppia, missä ei sanota yhtään mitään ja kaikki kuuntelee sitä. Mutta niin se on ollut aina. Et ehkä poppi on aina vienyt ja semmoinen niin kuin helposti valmiiksi pureskeltu musiikki on aina vienyt ne rahat kaikilta muilta. Ja niin se vaan niin kuin menee. Sehän ei ole tekijöiden, vaan se on kuluttajien niin kuin vastuulla. Että ihmiset kuluttaa edelleen ihan päin persettä. Se on tosi harmi, koska niin moni, eihän semmoisia, niin kuin, jos mietitään nyt, mitkä on vaikuttanut oikeasti vaikka niin kuin länsimaisen ihmisen popkulttuurissa, niin jos niitä tekijöitä ei olisi tuettu tai jos ne ei olisi päässyt tekemään parempiin studioihin, parempien muusikoiden kanssa, jotka on oikeasti tehnyt jotain niin kuin merkittävää, niin sitä ei olisi tapahtunut. Et sinänsä se on niin kuin sääli, että Suomessakin tuetaan niitä, kenellä on jo lähtökohtaisesti helvetisti, ja sitten taas jätetään tukematta semmoisia uusia, nuorempia tyyppejä, kenellä taas niinku ei ole vielä mitään näkyvyyttä. Ja nehän on järkyttäviä ne erot, että miten voi olla, että jotain kuunnellaan Spotifys 12 miljoonaa kertaa jonkun biisiä, ja jonkun biisiä kuunnellaan sellainen niinku 1000 kertaa. Miten voi olla, että ne erot on niin suuria, koska se kysymys ei ole siitä, että tämä toinen olisi niin paljon huonompi, vaan ihan niinku puhtaasti niin, että jostain syystä ne algoritmit ja kaikki se niinku rakennelma auttaa sitä, että kun tätä toista on kuunneltu jo jossain vaiheessa 3 miljoonaa, niin se vaan niinku kasvaa eksponentiaalisesti se määrä. Ja tätä toista, kun ei ole kuunneltu paljon yhtään, niin se ei näy missään, se ei leviä minnekään ja sitä ei saada, niinku ihmiset ei saisi tietää siitä. Niin jotenkin tätä järjetöntä kuilua, kun saisi pikkasen, niinku, koska ihan vaan siksi, että me kuultaisiin enemmän hyvää musiikkia. Meillä ei soisi se sama yksi Daju-biisi niin kuin kuukautta joka radiokanavalla ja sitten tulee taas uusi joku vastaavanlainen. Vaan meillä olisi rikkaampi se kulttuuri, niin se mättää mun mielestä. Niin kuin, enkä tarkoita nyt, mulle se on ihan sama, että kuunteleeksi joku meikäläisen musaa, mä teen sitä joka tapauksessa, vaan ihan vaan se, että niin kuin, eihän me niin kuin ruuassakaan olla niin yksi ruoka siitä, että eihän me missään, niin kuin, emme saada olla missään sellaisia, että vaan yhtä aina kerrallaan, vaan kyllä me pitäisi niin kuin sellainen pitää asiat rikkaina. Niin se mättää edelleen. Eli meidän kulutustottumukset ja ehkä ne niin kuin kanavat, mitkä tarjoaa meille sitä musaa, niin jollain tavalla palvelee taas niitä kulutustottumuksia. Että se on niin kuin radio esimerkiksi, niin kyllä se niin kuin aika kapea on se tarjonta, mitä tulee tuommoisilta niin sanotusti niin kuin tämmöisiltä kaupallisilta radiokanavilta. Se mättää ainakin. Mutta toisaalta, en tiedä. Hyvä musa on harvemmin tullutkaan siitä, että kaikki haippaa, vaan yleensä se kaikki helmi syntyy kuitenkin niin kuin jotenkin riippumatta siitä niin kuin hypestä. Yhdet nuoremmat, pakko vielä se tosta just sanoa, että ehkä se mättää jotenkin, että yhdet junnarit, ne on ehkä 20-vuotiaita, vähän reilu 20 tyyppejä Tampereelta ja niillä on 5 hengen bändi ja sit ne on tehnyt jo jonkin aikaa, niillä on ihan sairaan hyvä meininki. Mut sit ne oli että miten voi olla, että ne kun laittaa Instagramiin yhden selfien, niin se saattaa saada sellai niinku 1000 tykkäystä. Mut sit kun ne laittaa YouTubeen yhden biisin, niin sen niinku, että sitä kuunnellaan vähemmän sitä biisiä tai klikataan, kun itse sitä selfietä, vaikka ne tekee musaa. Että joku siinä niinku, meillä on myös se, että se kulutu ehkä somessa, aina itsekin on semmoinen, että en mä jaksa semmoinen, että friendit jakaa niin paljon kaikkea, että ei niitä jaksa klikkailla auki, että sitä vaan enemmän sellainen selaa, että noikin on tehnyt jotain tykkään, noikin on tehnyt, että se, joku se on, että ehkä myös meidän musatarjonta on niin laaja, että sit sieltä helposti jää moni niinku jalkoihin, mikä on tosi sääli. Että. Niin on. Mut joo, se niinku jotenkin kuluttajina, kun meistä tulisi vähän valveutuneempia ja sellaista, me tajuttaisiin kuluttajina, että me voidaan oikeasti vaikuttaa niin kuin toisten menestykseen tai toisten niin kuin epämenestykseen. Koska siihenkin me vaikutetaan. Että samalla tavalla, että jos me ei vaan tueta joitain, niin se kuihtuu kasaan se niiden tekeminen sitten. Mihin asioihin Laineen Kasperi haluaa vaikuttaa? No, omalla musiikillaan siis. Ehkä just sellaiseen
että mä oon ollut aina niinku jotenkin, tai mun luonne on ollut sellainen, että mä en halua valittaa, mutta mä oon ollut vähän semmonen niinku ehkä aina, niinku, että mä niinku todella paljon toivon, että oikeus tapahtuisi. Mä oon aina niinku todella sellainen niinku onnellinen, jos mä näen, että vaikka joku, kuka on elänyt jotenkin kusipäisesti tai sellainen, niin että se saa jotenkin ikänsä ansionsa mukaan. Mulla on ollut aina vähän semmonen oikeuden tuntoilija, niin sitten ehkä mä yritän vaikuttaa just johonkin sellaiseen vilpit, tai niin, se meillä se projekti on joku semmoinen niin kuin hyvän puolella oleminen ja joku sellainen varsinkin pienen, niin kuin pienen ihmisen puolella oleminen. Et mä en ihaile mitään niin kuin voittajia, vaan ehkä enemmän häviäjiä. Tai jotenkin mulla on aina enemmän häviäjien puolella. Ja sellainen niin kuin itse personoitunut myös semmoiseksi, että et jotenkin joo, se on semmoinen pienen ihmisen ja ei niiden, niin kuin, ei niiden sankaritarinoiden puolella, vaan just niin kuin ehkä toisinpäin. Millaisena näet Laineen Kasperin kesän 2020? Aika pessimistisenä, meikä on luonteeltaan on vähän pessimisti, niin kyllä mä tossakin nyt niin kuin mä tuun olemaan metsässä, Mäntyharjulla metsässä aika paljon ja himassa. That's it. Et ei paljon voi kyllä niinku muuta kuin toivoa, että olisin väärässä, mutta kyllä mä luulen, että tämä kesä on, että varmaan niinku oikeasti aikaisintaan niin syksyllä vasta alkaa minkäännäköiset keikat tai mitään. Et ei tuu niinku, kaikki ne kesän niinku itselleen rakkautetut, vaikka Lappeenrannassa LPRHC-festit, niin me rakennetaan sinne aina joka kesä Linnunradan rinnebaari, niin todennäköisesti sitäkään ei tule. Me tehdään Friendien kanssa joko jotain Saimaa purjehdusreissuja tai tollasia aika niin kuin isolla porukalla. Todennäköisesti ne ei tule tapahtumaan ihan sellaisenaan. En tiedä. Tästä tulee nyt erilainen kesä, se on ainakin ihan varma. Kyllä. Miten artisteja tai Laineen Kasperia voi tällä hetkellä auttaa tämän koronatilanteen aikana? No ehkä just niin kuin soittamalla musaa Spotifyssa ja muilla niin kuin ihan mistä tahansa alustoilta. Ehkä se just, että soittaa netin kautta, niin auttaa enemmän kuin sitten taas se, että soittaa himassa vaikka vinskoja. Niin se ei, ja semmoinen tietynlainen promo, niin kuin ehkä se niinku just semmoinen haippaaminen tai jonkinnäköinen huomioiminen, että jakaa kavereittensa bändien juttuja, yrittää niinku sillä tavalla pitää niitä olemassa tai näin, koska se voi olla, että jos tämä pitkään jatkuu, niin jotkut asiat ei enää sit niinku pysykään sitten olemassa, että jotkut asiat voi loppua, koska kyllä mäkin olen huomannut, että mä oon tottunut siihen, että on kerran viikossa niinku, tai kahden viikon välein on niinku keikka, niin sitten mä oon tottunut siihen, että mulle taputetaan ja hurrataan, tai ainakin joskus toivottavasti niin on tapahtunut, ja sitten taputetaan olalle, että hei, hyvä keikka ja jes, näin. Niin sitten sitä kun ei tapahdukaan enää, se on ihan sama kuin koira tottuu siihen, että sitä taputetaan päälle ja ollaan se, että hyvä rekku, niin sitten se tavallaan se pysyy onnellisena. Mutta sitten kun sitä ei enää taputetakaan päähän, niin se tulee semmoinen, että mähän ihan paskakoira. Mitä mä, niin kuin tietyllä tavalla se vaikuttaa tollaisiin asioihin, niin kyllä mä ainakin huomaan, että itselläni on ollut kans vähän sellaista, että mitenköhän, jos tää jatkuu niin kuin 2 vuotta, että pitää keksiä jotain aivan muuta. Että eihän sit tietyllä tavalla pelkän niin kuin netin kautta muusikkona ei elä, ei siinä vaan oo. Niin kuin. Et tietysti just jos jengi järjestää noita striimikeikkoja ja sitten niissä on se vapaaehtoinen maksu, niin suosittelen tietysti laittamaan sinne rahaa ja mut en mä oikein tiiä. Ne on myös ammatinvalintakysymyksiä sellainen. Ehkä vaan se, että tukee sitä lähipiirin, tukee niitä niinku jotenkin Suomen tai sen oman kaupungin tai oman kaveriporukan niinku tekemisiä ja jakaa niitä ja supporttaa ja sellainen. En mä oikein muuta osaa sanoa sellainen. Tietysti yksi on se, että ihan lähettää rahaa jengille. Ostaa levyjä, se on yksi, että ostaa fyysisiä levyjä ja soittaa suoratoistopalveluiden kautta musaa, niin se on niinku. Mutta varmaan, että jos kotimaisesta musasta
tai jos kokee, että on hyvä, että Suomessa on kotimaista musaa, niin sit soittaa just sitä musaa sitten, niin kuin, tukee sitä kotimaista sitten. Kyllä. I Remember a Time Before Rock'n'Roll -ohjelmalla on myös hyväntekeväisyyskohde VVA ry, eli Vailla vakinaista asuntoa ry-yhdistys. Suomessa tällä hetkellä on vailla vakinaista asuntoa yhteensä 4600 ihmistä. Ulkona porrashuoneissa ja ensisuojissa on tällä hetkellä asumassa 740 ihmistä. VVA ry ja myös Inesillä halutaan heidät tosiaan kadulta kotiin. Nyt minä annan Kassu sinulle tehtäväksi piirtää itsestäsi omakuvan. Okay. Aikaa tälle omakuvan piirtämiselle on 2,5 minuuttia. Okay. Sinä saat laittaa siihen piirustukseen tai omakuvaan myös nimmarin itsestäsi. Ja sillä aikaan me lähdetään katsomaan Me tarvitsemme toisiamme -videota. Omakuvasta järjestetään Inesillä arvonta, jossa kaikkien VVA ry:lle rahalahjoituksen tehneiden kesken arvotaan tämä sinun työsi. Okay. Ehkä saadaan palkinnoksi vielä jotain muutakin kaikkea kivaa, ylläreitä. Ja tässä välissä lähdetään tosiaan katsoa se video ja Kassu aloittaa piirtämisen täältä. On kiinni, niin miten se on vaikuttanut vai onko se vaikuttanut mitenkään? Joo, se on, se erittää paljon vaikuttanut. Varsinkin niinku tuttuihin tuossa niinku monet on kirjannut jo sitä, että kun on tottunut käydä aamupuorolla aamukahvilla sosiaalisoimassa tuossa noin, että lähinnä just toi niinku, että kun ei ole, tuolla on kirjastot kiinni ja tota, kaikki mahdolliset paikat kiinni, missä voi sosiaalisoida, ainoa paikka, missä voi nähdä ihmisiä on ulkona täällä näin, niin se rajoittaa elämää aika paljon tässä näin just kun ja sitten kun nuo paikat on kiinni, niin porukka on ollut aika hukassa. Että huomannut, että ainakin tuossa Ostarvan ryyppääminen on lisääntynyt erittäin paljon sen myötä, kun porukalla ei ole mitään muuta tekemistä. Välillä joutuu varastamaan ruokaa. Oletteko te itse pysynyt terveenä? Joo, ei ole korona iskenyt vielä. Sittekö tuosta ruuasta, mitä jaettiin? Kyllä joo, siis tuo oli todella hienoa. Elikkä siinä nähtiin toimittamani video kadulla elävistä ihmisistä. Me tarvitsemme toisiamme. Mitä Kasperi, oot tehnyt täällä nyt 2,5 minuutissa omakuvan itsestäsi. Näyttäisitkö sen katsojille? Tällainen. Siitähän onko se tuli näköinen? Oikein hieno. Kyllä, se on ihan näköinen. No, mä ensin piirtän tupakan, mutta mä en enää poltan niistä. Mä tajusin, että mä en jinksaa sitä itselleni. Mutta. Kyllä. Elikkä tosiaan ennen katkoa keskusteltiin siitä, että meillä on siis hyväntekeväisyyskohde VVA ry vailla vakinaista asuntoa -yhdistys. Elikkä joiden rahalahjoitusten tehneiden kesken arvotaan tää sun työsi. Ja ohjeet löytyy Instagramin puolelta ines.fi. Ja tosiaan sieltä IG-puolelta löytyy myös arvonnan tarkemmat ohjeet.
Kiitos Laineen Kasperi haastattelusta oikein Tein. Kovasti. Kiitoksia. Tehdäänkö tällainen karanteeni? Tehdään vaan. Elikkä I Remember a Time Before Rock'n'Roll kanava ja ohjelma kiittää mahdollistaneita yhteistyökumppaneita Beard Parkia ja King Kebabia. Kiitos VVA ry sekä kiitos, iso kiitos katsojille. Uusitalon Tanja kiittää ja kuittaa. Nähdään taas. Moi moi!